Joo, mitä siellä nyt tapahtuu? Joulukuun 1. päivän vastaisena yönä 2006 Ulvilassa surmataan 4-lapsisen perheen isä. Surmaa koskeva poliisitutkinta ja oikeuskäsittely on kestänyt yli 7 vuotta. Kun poliisi ei 3 vuoteen löydä ulkopuolista tekijää, se pidättää perheen äidin Anneli Auerin epäiltynä aviomiehensä murhasta. Oletko surmanut Jukka Lahden 1.12.2006? Rikokset on siinä mielessä helppoa, jos joltakin löytyy savuava ase ja toisella reikä päässä. Tunnustamalla voi ratkaista, silloin peli loppuu. Ja on tietysti meidän yhteiskunnan epäonnistuminen, että tämä prosessi jatkuu edelleen. Me ollaan tässä inhimillisen elämän niillä inhimillisillä alueilla. Ja se ei anna sellaista optimaalista tasa-arvoa kaikille. Jos mä oikeasti oon tehnyt sen, niin kyllä mä sitten haluan kantaa vastuun siitä.